Neljätoista. Neljätoista. Värejä. Värejä. Lumi on valkoinen. Lumi on valkoinen. Aurinko on keltainen. Aurinko on keltainen. Appelsiini on oranssi. Appelsiini on oranssi. Kirsikka on punainen. Kirsikka on punainen. Taivas on sininen. Taivas on sininen. Ruoho on vihreää. Ruoho on vihreää. Multa on ruskeaa. Multa on ruskeaa. Pilvi on harmaa. Pilvi on harmaa. Renkaat ovat mustia. Renkaat ovat mustia. Minkä värinen lumi on? Valkoinen. Minkä värinen lumi on? Valkoinen. Minkä värinen aurinko on? Keltainen. Minkä värinen aurinko on? Keltainen. Minkä värinen appelsiini on? Oranssi. Minkä värinen appelsiini on? Oranssi. Minkä värinen kirsikka on? Punainen. Minkä värinen kirsikka on? Punainen. Minkä värinen taivas on? Sininen. Minkä värinen taivas on? Sininen. Minkä väristä ruoho on? Vihreää. Minkä väristä ruoho on? Vihreää. Minkä väristä multa on? Ruskeaa. Minkä väristä multa on? Ruskeaa. Minkä värinen pilvi on? Harmaa. Minkä värinen pilvi on? Harmaa. Minkä väristä multa on? Mustaa. Minkä väristä multa on? Mustaa.